Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkuu alennusta. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Jos sä haluat turvekylpyyn, niin sä pääset turvekylpyyn. Kiitos vaan kahvista. Ole hyvä ja poistu. Aha, mä oon siis oikeessa. Anna tulla vaan, ja mieluummin totuus. Mun kokemuksen mukaan naisväki on aika lihapullia ja muusia. Tylsää meillä ei ollut koskaan keskenämme. Se oli onneton sattuma. Pikkupojasta asti. Koston kierre sen kun jatkuu ja jatkuu. Ihan toimiva kahvinkeitin se on. Se on viime vuoden mallia. Aha. Joo. Mä en usko sua. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää. Sillä siisti.